No nyt ei oo yhtään sitä joulutieltä. No ei oo, annetaan tuon punainen ja hoitaa kaikki. Tehdään me sit oma osuutemme jouluaattona. Joo. Hei, kyllä teidänkin pitää tehdä jotain. No ei meidän tarvii. Hoida sama Petteri kaikki. Senkin punainen nää. Niin. Voisit mennä sinne Petterin talliin. Minkäköhän takia toi punainen edes on täällä, kun se ei yhtään näytä tontulta? No niin, vois mennä takas vaikka sinne porotalliin. Tai Porolandia. No totta. No niin, taikina rupeaa näyttää siltä, me jätään sen tähän maustumaan, niin lähdetäänkö me Pukki katsomaan, mitä ne tontut on saanut aikaiseksi? Joo. Mitäs ne tonttuset täällä? Missä se Pukki on? En mä tiedä. Nyt on piru meressä. Porot on karannut. Auttamaan tontu. Porot karannut! Nyt äkkiä auttamaan! Mikä pitää tehdä? Pitää kertoa muorille. Joo. Mitä Muori, mitä sä oot oikein laittanut näihin? Ne maistuu ihan normaalille. Piparitaikina. Maista itse. Ai kamala, mitä sille on tapahtunut? En mä tiedä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Porot karkailee ja piparitaikina menee pilalle. Pukki, mitä me tehdään? No, minä kyllä tiedä. Mitä sinä oikein teet täällä? Kun mä oon koko ajan kiusannut, niin sanotaan, että mä oon Petteri Punakono, niin kyllä nyt tää. Pukki hyvä, tuletko käymään? Mitä? Tauno Tonttu tässä sanoo, että häntä on kiusattu ja hän on vähän tehnyt tuhmuuksia. No, tästä olet tehnyt. Kun ne piparit maistuu ihan kauheelle, niin minä laitoin tätä pippuria niihin ja sitten päästin ne porot pois. Ja mitä varten sinä sen teit, kerrotko sinä senkin vielä Pukille? No, koska minun kiusat, niin minä aina toisin, että kiusataan. Pitäisikö meidän kutsua loputkin tontut tänne ja keskustellaan asiat halki? Tontu tänne! No oletteko te kiusannut Tauno Tonttua? En minä ainakaan. Ehkä vähän. Sillä on aina punainen nenä. Ja se näyttää hauskalle. No onko se syy kiusata ketään? No ei. Minä olenkin miettinyt, kun joulumieli on ihan hukassa, mutta eihän nyt joulumieltä saa, jos toisia kiusataan. Onko teillä jotain sanottavaa Tauno? Anteeksi Tauno. Saatte anteeksi. Soihdut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten varjoon talon toihu hukkuu, touhu hukkuu. Tip tap, tipe tipe, tip tap, tip tap. Hyvää joulua kaikille. Muistakaa, ei saa kiusata. Me tullaan tälleen sinne paikalle.